Morjes. Nyt alkaa olemaan se aika kevät, kun kaikki lähtee tekemään polttopuut moottorisahan kanssa. Ja toi noin, niin haluamme muistuttaa, että nämä niin kuin vähintään viiltosuojahousut pitää olla. Nyt me ensin näytetään, mitä tapahtuu, jos lähdetään sen perinteisellä suomalaisella varustuksella, eli tuon sillä halvoilla college-housuilla sahamaan. Koska kannattaa muistaa, että miltei joka sahurilla on kokenut tai amatööri, niin joskus saha lipsahtaa jalkaan. Ja silloin katsotaan, mitä jalas on. Ja toinen asia, mitä me halutaan kokeilla tänään, on me katsotaan, antaako nämä normaalit turvahousut riittävän suojan, kun käytetään tehokkaita moottorisahoja. Oletuksemme on, että ei välttämättä. No niin, nyt katsotaan, mitä tapahtuu, kun mökkisahuri vetää se moottorisahan college-housuunsa. Se olisi vähintään sairaalareissu ja verta olisi joka paikka täynnä. Ja kolitsihousut on pilalla. Eli tässä meillä on nyt tämmöinen niin kuin mallipala tätä viiltosuojaa tässä näin. Eli idea on se, että täällä niin kuin housun vuorissa on tämmöistä niin kuin yhtäjaksosta kudetta lahkeen kärjestä reiden yläosaan, jota niin kuin näissä normihousuissa ilmeisesti yleensä on nämä 6 kerrosta niin kuin tässäkin. Ja se ajatus on se, että kun moottorisahan terä osuu tänne ja läpäisee tämän pinnan, niin silloin tämä kude lähtee purkautumaan sen ketjun mukana ja kulkeutuu sekunnin murto-osas sahan vetopyörään ja kytkimeen ja tukkii sen. Ja se kaikki tämä tapahtuu ennen kuin se ketju on purrut sen suojakerroksen läpi. Eli nyt me kokeillaan näitä normaaleja, yleisimmin myytyjä turvahousui, minkä viiltosuojan luvataan pysäyttävän 20 metriä sekunnissa kulkeva ketju. Ja sitä varten meillä on tässä on Huskin 550, joka ketjunopeus on joka tapauksessa yli sen 20 metriä sekunnissa. Ja sitten meillä on tämä nyt sitten melkein niin kuin tämän hetken, ainakin suomalaisissa sahoissa lähes tehokkain, tämä 500 stiili, jonka niin kuin valmistaja ilmoittaa, että ketjunopeus on 30 metriä sekunnissa, eli paljon yli sen, mitä toi viiltosuojan pitää pysäyttää. Ainakin näyttää hyvä. Selvästikin tämä viiltosuojaus riitti ja täällä niin kuin pohjalla on vielä, en ole ihan varma montako, mutta siellä on useampia niin kuin ehjiä kerroksia tätä viiltosuojakudetta. Eli tämä on erinomaisen hyvä tulos, koska tuossa sahattiin aivan täydellä kaasulla, mikä nyt on teoreettinen tai ainakin hyvin harvinainen tilanne nyt ihan oikeassa elämässä, että se ihan tuommoista vauhtia iskisi se ketju siihen, että ainakin tämä niin kuin tämmöisen 50-kuutioisen ammattisahan iskun tämä 20 metriä sekunnissa suojava viiltosuoja kesti erinomaisesti. Nyt tuli sairaalareissu. Läpi meni. No tässä nyt niin tämä meni niin kuin me ajateltiin, eli kun meillä on iso tehokas saha ja varsinkin kun siinä on pitkä laippa, kun tämä terä osui tämän kärkeen, niin tällä ketjulla oli niin paljon kulkumatkaa, että se kyllä kaivautui koko tämän niin kuin viiltosuojakerroksen läpitte. Tietenkin tämä on nyt ääritapaus, että meillä on niin kuin erinomaisen tehokas saha, joka tyrkätään täysin kierroksin tähän viiltosuojaan, mutta joka tapauksessa tässä nyt suunnilleen tapahtui se, mitä epäiltiin, eli tämä
tämän normaali viiltosuojaus ei anna nyt aivan aukotonta suojaa näiltä niin kuin tehokkaimmilta sahoilta. Mutta jos sitten katsotaan tätä niin kuin, mitä tässä tapahtui, niin noin asiallisesti ottaen tämäkin nyt niin kuin olisi ollut riittävä säilyttämään ainakin tämän meidän testimetsurin hengen, että tämä mitä tän on niin kuin tähän nyt kuviteltuun ihoon tullut, niin se on tämmöinen 3 senttiä pitkä naarmu. Eli tästä olisi todennäköisesti selvitty niin kuin ilman tikkejä tai niin kuin muutamalta tikille. Tässä ei olisi tapahtunut mitään kauheat. No nyt me sahattiin äsken näihin 20 metriä sekunnissa suojaaviin housuihin ja tulos oli se, että toi niin kuin 50-kuutioisen huskin ketjun se pysäytti, mutta sitten toi ison stiilin ketju meni siitä niukasta läpitte. Ja nyt kun me on noin tunnin verran putsattu toi stiilin kytkint ja laipan kärkeä, niin jatkamme koesahauksia nyt tämän niin kuin paremmin suojatun kakkosluokan housun kanssa. Eli tämän pitäisi nyt pysäyttää ketju, joka kulkee 24 metriä sekunnissa. Ja olettama on, että tuokaan saha ei mene läpi enää tästä näin, mutta et se me nähdään kohta. No niin. Läpi meni. Nyt me on sahattu riekaleiksi kahdet turvahousut ja toin stiilin pitkä laippakin on jokseenkin niin kuin romuna, kärkipyörä on umpi tukos ja levinnyt. Ja tuloksiakin alkaa olemaan ja osittain nämä on niin kuin oletetunlaisia, osittain hiukan yllättäviä. Et tässä on nämä niin kuin ykkössahausluokan, eli vähemmän suojaavat housut. Näissä nämä on nyt niin kuten oletettu oli, niin toi 50-kuutioisen huskin ketju pysähtyi tähän niin kuin ykkösluokan viiltosuojaan. Ja se mikä on mielenkiintoista, sit myös tämä stiilin sahaus näihin heiveröisesti tai niin kuin vähemmän suojattuihin housuihin pysähtyi suunnilleen siihen, kun se meni läpi, että naarmu olisi tullut, mutta niin se ei mennyt kovin syvällä. Kun sitten me jatkettiin tätä koetta näiden niin kuin paremmin suojattujen, eli 24 metriä sekunnissa niin kuin kulkevan ketjun pysäyttävien kakkossahausluokan housujen kanssa, niin tästä tämä oli niin kuin suoraan sanoen hämmästyttävää, niin tämä stiilin ketju meni koko tästä niin kuin viiltosuojakerroksesta läpi, ja kun nyt katsoo tota, eikä tarvita valtavaa eläytymiskykyä, kun miettii, että mitä toi tarkoittaisi niin kuin ihmisen reidessä toi skraamu, että siinä oltaisiin niin kuin sairaslomalla vähintään kuukausi tuon jälkeen, jos sairaalaasta pääsisi, että toi noin niin tämä koejärjestely nyt on kumminkin sen verran todenmukainen. Meillä ei ole täällä niin kuin kovaa puut vastas, vaan tämä on pehmustettu tämmöisellä vaahtomuoville, eli tämä nyt kohtuullisesti vastaa ihmisen jalkaa tämä alusta. Eli niin kuin, kyllä tämän perusteella näyttää siltä, että tämmöisillä isoilla sahoilla sahattaisi, niin en mä tiedä, onko nyt sitten onko niin kuin järkeä ajatella, että tarvittaisiin vielä paremmin suojaavia housuja, mutta ainakin se on tiedostettava, että tämä suoja, minkä niin kuin edes tämä kakkossahausluokan housu antaa, niin se ei ole kyllä täysin aukoton. Yksi mitä me mietittiin tässä, kun nämä ekaksi sahatut housut, nämä on niin kuin epätavalliset normaaleihin verrattuna. Eli tässä niin kuin viiltosuoja kude on myös täällä niin kuin reiden takapuolella, eli se menee ympäri tämän lahkeen. Mikä saattoi vaikuttaa siihen, että kun me tuolla isolla sahalla vedettiin, niin sitä kudetta purkautui laajemmalta alueelta tähän näin.
tähän pysäyttämään sitä ketjua. Et tässä näissä niin kuin paremmin suojatuissa housuissa tämä viiltosuoja on vaan tässä etureiden puolella. Ja se nyt ainakin näytti siltä, että se ei riittänyt pysäyttää tuota ketjua.